Moi! Mä haluan näyttää teille tänään, mitä mä oon tehnyt kirkon läpällä, koska mä haluan tähän videot, koska mulla ei ole niinku muuta tekemistä right now. Niin mä päätin sitten aloittaa täällä. Stay here, mä tuun kohta takas. So, mä palasin. Mä toivon, että Saku kattoo tän, koska Saku on mun biggest fan. Ja nyt se pääsee vielä näkee, kun mä näytän nää. Saku, I hope you are here. You are maybe not, but I hope you are. Hanskat. Perus valkoiset vihreällä. Ihan cute, ihan cute. Yhdet mun ekoista töistä. Mun mielestä tosi hienot. Jotkut näistä ei oo sit niinku valmiin, mutta mä näytän ne silti, koska it's a part of learning and making videos. Next, tämmöset. Ne on tosi hienot. I love them so much. Mä rakastan sitä, että tässä on niinku tätä lankaa. Ja sitten tässä on erilaista lankaa. Ne on niin comfortable. Tää lanka on niin pehmeä. Mä kyllä vihasin niinku virkotasta, mutta se on tosi pehmeä. Ja se on ihana. Se näyttää myös kivalta käsissä. Sitten vähän samanlaista, mutta käytetty samaa lankaa. On tämmöset käsivarsi koristeet. Sitten päälle voi laittaa jotain. Näyttää täällä mun ihan ekat inspired by Joni Joestar, joka sit tulevaisuudessa tämän jälkeen sain myös Joni Joestar liittymään tatskon. Aika iso fani minä kyllä olen mielestäni. Tämmöset, ne on tosi pitkät. Tosi pitkät ja on vieläkin tosi ylpeä näistä, koska jaksoin tehdä niitä. Ne on kyllä vähän liian isot mulle, niin ne tippuu. GG is next. Mutta, kun mä sanoin jo, yhdet mun ihan ekoista, tai no ihan ekat, jotka mä suunnittelin ja sit tein, niin mun mielestä it's a good sign. Mä järjestän nää. Tämmöset punaiset, jossa on valkoinen valkoista lankaa myös sisältö. Tämmöset tosi easy. Ei kun noita yksi on liian kaukana. Okei, wait a second. Toiset tämmöset ranne type of things. Tämmönen, jossa on myös pieni tähti. Se on myös tämmönen pieni tähti. Niitä. Joo. Tämmöset. Ja niitä voi laittaa joku puseron alle. Sitten ne näkyy niinku näin. Näin. Tai sitten niitä voi laittaa päälle. Ja sitten ne näyttää tältä. Viimeiset, jotka on valmiit. I love it. Myös inspired by Joni Joestar. Tosi hienot. Tosi rakkaat. Olen käyttänyt niitä monta kertaa. Them. Siis them. Tässä. Tosi hienot. Lasketaan kuinka monta kertaa mä oon sanonut tosi hienot tämän videon aikana. Look at this. Ja ne sopii tosi paljon mun tatuoininkoon. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on. Tossa 2. Sitten mä tein yhden tämmösen ihan vaan testis. Se menee kaulaan. Like this. Tämmönen. Ja se. Sitten mä yritin tehdä tämmösen two-sided kissapipo. Se siis pysyy. Se on vaan niinku tosi... Näyttää tosi huonolta tällä hetkellä, koska mä en tehnyt sille mitään. Sitten on toiset, jotka on niinku nämä. Mutta ne on pinkit ja siniset. Ja tässä on tää tähti. Like this. Like this. Sitten mä tein tämmösen tähden. Ja mä ajattelin, että vois alkaa tekee niinku semmosia koristeita. Koska tää on niin söpö. Miksi mä alkuperäisesti tein tän, koska mulla oli tämmönen huivi. Ja mä halusin tähän reikään tähden. Mut mä en halunnut sitä samanlaista tähteä, mitä mä aina teen. Niin mä tein tämmösen. Niin, tämmönen huivi, jossa on tähti.
Nämä on kaikki. Joo, anna mä näytän miltä se näyttää. Kiitos, että katsoitte ja moikka! Moi! Tänään mä haluaisin tehdä taas semmosen videon, jossa mä näytän kaikki mitä mä oon virkannut, koska mun mielestä se on ihan hauskaa ja mulla on eka versio tästä jo olemassa. Pääsin niin sanotusti jatkaa sitä ja koska mä sain tän valmiiksi ja mun mielestä se on niinku hienoin asia mitä mä oon tehnyt nyt lähiaikoina. Mennään järjestyksessä, että ei kiirettä. Löytyy näitä, jotka mä tein sitten Hollannissa ja ne näkyy viimeisessä videossa, jonka mä tein. Tuli 2 lisää hanskaparia. Tämmöset kissatassut. On ihana tutoriaali ja ne on vaan ihanat. Mulla oli semmoset vähän oudot odotukset tästä. Mä en tiedä miten selitän sen. Mä en vaan uskonut, että niistä tulisi semmoset söpöt. Mut niistä tuli. Ja ne on tosi mukavat ja mä tykkään miten niinku ne on tehty. Wow. Oi juomäki. Wow. Seuraavat oli nämä. Mä löysin ne vahingossa. Mulla oli siis tää itse hanska valmis jo. Ja oli tää tähti, mut mä vaan ompelin sen kiinni. Periaatteessa ihan samanlaiset kuin tämä. Eli siinäkin on niinku tähti ja sitten yläkoriste on erivärinen kuin pääpalanen. Mä en tiedä mitä mä selitän. Ja sitten toi tähti on vähän ekstra. Eli niitä voi laittaa niinku tälleen ylös. Ja sitten tietenkin vaan suoraan alas, jos on semmonen tarve, semmonen halu tehdä niin kyllä pystyy onnistuu. 1 tähti on sisäänpäin suunnattu ja se on siis ihan vitun vinossa, mä en tiedä miten. Ja toinen on ulkoapäin, eli näin ja näin. Mennään pipoihin, koska mulla oli joku ihan sikakova intohimo tehdä pipoja tästä Lens 1. Tämä oli niinku se ensimmäinen, eli tää menee niinku sisäänpäin. Tämä pinkki musta pipo. Tämmöset pukukorvat ja näissä pukukorvissa on tämmöset jäljet, sellaiset lankapalaset. Ne on tarkoituksella siinä, joo, että mä en halunnut ottaa niitä pois ihan vaan koska mun mielestä se näytti jotenkin paremmalta. Eli tämmönen pukupipo. Mä näytän niin tyhmältä. Niin tyhmältä. Next mä halusin kokeilla vähän erilaista tekniikkaa niin sanotusti. Mä halusin kokeilla tehdä jonkinlaisen kuvan siihen pipoon ja voisin sanoa, että onnistuin. Eli tämmönen. Ja tässä on vaan jotain random kuvioita. Tällä kuvilla ei siis ole mitään niinku tarkoitusta. Mä vaan ajattelen, että ne näyttäisi jotenkin söpöltä. Esim. Tää 1 näyttää niinku Ö-kirjaimelta, jossa ei vaan oo tilaa sisällä. Sitten toi ylempi näyttää vähän eesti yltä mun mielestä. Ja sit tää ylempi... Mä en edes halua sanoa miltä se näyttää. Niin kuin mä sanoin. No tää on ihan söpö. Se on silleen, se on voinut olla pahempi. Sitten seuraavaksi mä tein tämmösen Johnu Joustar pipon, teemaisen pipon. Mulla on myös tämmönen pusero, ehkä mä näytän sen joskus. Ei ole siis ihan se samanlainen mitä sillä itse äijällä on, mut mä tein siitä vähän liian isomman. Niin täällä on tämmönen, en tiedä näkyykö se. Täällä on tämmönen tuo, jossa sitten, niin että se ei oo niinku ihan päätä pitkin silleen tiukasti menevä. Se on mun mielestä huono juttu, se just sopii paremmin siihen original pipoon. Ehkä mä laitan jonnekin tänne kuvan, miltä se näyttää. Joo, mutta I love Johnny Joestar. Sitten nämä viimeisimmät, jotka mä sain valmiiksi varmaan viimeisen viikon sisällä. Nämä kaikki muut oli vähän vanhemmat. Tämmönen pipo, mä halusin vaan kokeilla tehdä koukulla. Mä en siis tykkää virkkaamisesta. Sitten tein tämmöset napit sinne myös. Ihan vaan koristenapit, ne ei pidä yhtään mitään, okei. Tämmönen. Ja sitten erillinen tähti myös tänne. Ja alhaalla on tämmöset tähdet myös. Mä tykkään tähdistä, jos joku ei huomannut. Mä en siis tiedä, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, mä en tiedä miksi mä teen pipoja, koska mun mielestä
Mun mielestä pipot ei sovi mulle. Niinku mä vaan näytän tyhmältä. Niinku tosi tyhmältä. Halusin vaan kokeilla, mun mielestä se on ihan super. Ehkä joku mun kaverista haluaa tämmösen. Ehkä mä voin antaa sen. Oi joo, sori mä löytäin. Okei, ja viimeinen juttu, jonka mä haluan näyttää, josta mä oon niin ylpeä. Tämä. Mä vaan en tiedä mitä mä haluan tehdä. Ja mä katsoin Pinterestiin. Ja sit mä näin, että tyyppi tekee tämmöset. Mut esim. Ne laittaa tänne just kaikki kissan korvii, koiran korvii, pukkukorvii, karhukorvii. Mut sit jotain meni pieleen keskellä sitä. Ja mä en lisännyt tänne sit mitään korvia. Helmet lopuissa, koska mä halusin. Mä en tarvii explain this. Käytin tosiaan erilaista lankaa, eli tää on paksumpaa lankaa, tää vihreä kääriä. Ja sitten tämä vaalean punainen, niin tosi vaalea, semmonen pastelli, punainen, vaaleanpunainen. Niin se on sit ohuempaa lankaa. Ja tässä on myös tämmöset cute patut. Ja mä tykkään tosi paljon siitä, että ne ei niinku yhdessä periaatteessa. Tämä röyhely täällä ja sitten tämä. Et se on niinku erikseen sitten täällä alhaalla. Ja sitten tein tämmösen pienen miten tää nyt on. En muista, mutta tämmösen koristeen. Sitten mä halusin tehdä myös jotain omia helmiä tähän. Ehkä mä en tee. Ehkä mä teen tän tämmöiseksi. Ja joo, itse asiassa on tosi yllättynyt siitä, kuinka paljon tää sopii mulle. Värillisesti myös, koska mulla oli vihreät hiukset, mut sit niinku huomaatte, se lähti pois. Mut nyt se on semmoset oudon vaaleet, kusenväriset. Tää on kyllä cute. Mä tein myös tämmösen kravaatin itse asiassa. Tämmösen. Mä unohdin siitä, mutta sit mä näin sen, kun se roikkui siinä. Tässä on näitä ihania jotain random helmiä, jonka mä myös löysin jostain mun kaapista. Ja sit tässä lukee kus. Hydde. Sori jos mä sanoin kus luurin, ei ollut oikeasti tarkoitus. Mä vaan laitoin random kirjaimet siis. Ja sit POX. Joo. Tässä on tämmönen skeletaali, joka myös virkottuu ja sitten ommeltuu kiinni tähän. Tässä on joku random risti, jonka mä myös löysin vaan mun kaapista. Se pysyy siis tämmöisellä ketjulla. En tiedä. Mä laitan vähän kuvia siitä, miltä se näyttäisi mun päällä. Se oli tässä. Moikka!